Sairaanhoitajan rooli pleksuspuudutuksessa. Potilaan ja steriilin pöydän valmistelu. Ensimmäiseksi kerätään ei-steriilille apupöydälle tarvittavat välineet ja pestään toinen pöytä. Asetetaan instrumentilla steriilisti välineet pöydälle. 30 ml ruiskua, pleksuspuudutusneula, värillinen klooriheksidiini, 2 suodatinneulaa, ultraäänilaitteen suojus, steriilit taitokset sekä reikäliina. Anestesialääkäri määrää puuduteaineen annoksen. Puuduteaineena käytetään yleensä ropivakaiinia tai levobupivakaiinia yhdessä lidokaiinin ja adrenaliiniseoksen kanssa. Varataan 3 kappaletta 10 ml ruiskua puuduteaineelle. Pleksuspuudutusasennot. Aksillaarisessa puudutusasennossa puuduteaineen pistokohta on kainalan alapuolelta. Interskaleenisessa puudutusasennosta pistokohta on solisluun yläpuolelta. Supraklavikulaarisessa tekniikassa puuduteaine laitetaan solisluun yläpuolelta ja infraklavikulaarisessa tekniikassa puuduteaine solisluun alapuolelta. Valmistellaan potilas asettamalla verenpaine- ja happisaturaatiomittari sekä kanyyli. Aloitetaan pesu rajaamalla alueen värillisellä klooriheksidiinillä. Pesussa tulee huomioida valumissuunta, joten pestään ylhäältä alaspäin. Peitellään pesty alue reikäliinalla. Seuraavaksi anestesialääkäri avaa ultraäänilaitteen steriilin suojuksen. Suojus laitetaan steriilisti ultraäänilaitteen anturin päälle ja kiinnitetään kuminauhoilla sairaanhoitajan avustamana. Sairaanhoitaja seuraa elintoimintoja, potilaan yleistilaa sekä auttaa anestesialääkäriä. Potilaan monitorointia jatketaan vähintään 20 minuuttia, jonka jälkeen potilas siirtyy odottamaan leikkausta.